Metsähovi on Suomen ainoa radioteleskooppi, joka tekee jatkuvasti radioastronomian havaintoja pitkäkestoista, jatkuvaa, itse asiassa jo lähes 30 vuotta kestänyttä kvasarien jatkuvaa monitorointia näillä korkeammilla taajuuksilla. Kvasarit on kaukaisia aktiivisia galakseja, joiden ytimessä on valtavan kokoinen musta aukko. Ja tämmöinen musta aukko vetää puoleensa materiaa ympäristöstä ja taas emittoi sitä plasmasuihkuina ulospäin. Ja näiden plasmasuihkujen radioaaltojen radiosäteilyä me täällä Metsähovissa havainnoidaan. Tämän projektin ansiosta Metsähovi on voinut osallistua moniin kansainvälisiin yhteisprojekteihin. Päällimmäisenä meillä on menossa tämä ESAn Planck-satelliitti. Se on yksi Euroopan avaruusjärjestön isoimmista satelliittiprojekteista. Ja se on siitä hauska härpäke, että sillä voi mitata tai kartoittaa koko maailmankaikkeuden usealla eri radiotaajuudella. Eli se mittaa niitä samoja kohteita, mitä myös Metsähovissa mitataan. Avaruusprojektit yleensä kestää todella kauan siitä, kun niitä lähdetään suunnittelemaan siihen, että ne toteutuu. Planckia lähdettiin suunnittelemaan 90-luvun alusta, ja Metsähovilaisto on ollut siinä mukana vuodesta 1997, eli tällä hetkellä on 14 vuotta. Suomesta on erittäin iso tiimi mukana, muualtakin kuin Aallosta. Eli suomalaiset on mukana sekä kosmologiassa eli tähtitieteessä ja ollut myös mukana rakentamassa laitteita tähän satelliittiin. Koska tämä meidän teleskooppi on Aalto-yliopiston ja Metsähovin radiotutkimusaseman hallinnoima, niin meillä on mahdollisuus erikoistua tekemään juuri meidän tutkimukseen soveltuvia havainto-ohjelmia. Ja me pystytään myös järjestämään kursseja opiskelijoille. Opiskelijat pääsee harjoittelemaan todellisella radioteleskoopilla oikean radioastronomian tekemistä. Näiden kaukaisimpien kohteiden lisäksi tutkitaan tätä lähintä tähtilaboratoriota eli aurinkoa. Meillä on jatkuvatoiminen pieni aurinkoantenni, aurinkoteleskooppi, joka mittaa auringon kokonaissäteilyn vaihteluita 15 GHz alueella. Sillä me saadaan kiinni useat aurinkopurkaukset ja voidaan sitten jatkaa tutkimuksia, aurinkokarttoja, auringon aktiivisten alueiden seurantaa ison antennin avulla. Pitkäkantainterferometrian mittauksissa me yhdessä ympäri maapalloa olevien radioteleskooppien kanssa tehdään samanaikaisia havaintoja ja nämä mittaustulokset yhdistetään ja niiden avulla meidän teleskooppi näyttää ikään kuin koko maapallon kokoiselta teleskoopilta yhdessä toisten kanssa. Mä tulin tänne vuonna 1991 aluksi tutkijan vakanssilla rakentamaan uusia mittalaitteita ja tekemään ATK-järjestelmiä. Ja mä vähän niin kuin sillä tiellään olen edelleen. Täällä niin juuri kun kuvittelee tehneensä jotain melko ainutlaatuista, pyydetään tekemään joku seuraava ainutlaatuinen asia.